Ootko koskaan miettinyt, miten äänikirjoja tehdään? Mä voin näyttää teille. Tässä on mun koppi, missä äänitys tapahtuu. Tossa on kirja ja tossa on rekordausohjelma. Tällä puolella istuu tarkkailija, joka kuuntelee, että mitä mä oikein puhun ja tarvittaessa miksaa mun ääntä. Sitruunavettä sen takia, että lima poistuu suusta. Äänityksiä tehdään maksimissaan 4 tuntia päivässä, ja virheen tullessa voi poistaa edellisen lauseen ja kokeilla uusiksi. Katsojat huutavat innoissaan, kun kentällä lentelevät mailat ja hanskat. Yhdessä tunnissa ainakin mä saan luettua vähän päälle 15 sivua, ja kun mun kirja on päälle 300 sivua pitkä, niin siihen menee noin 20 tuntia aikaa.